Moro! Tiedäksä, kuka on Veera Kasila? No ei hätää, minä kerron. Veera Kasila, eli minä, olen 25-vuotias ja mä opiskelen urheilutoimittajaksi Laajasalon opistossa. Ennen Laajasaloa mä oon toiminut erilaisissa asiakaspalvelutehtävissä sekä opiskellut kasvatustieteitä Tampereen yliopistossa ja mä valmistuin kasvatustieteiden kandiksi 2022. Urheilutoimittajuudessa mua kiinnostaa tosi moni asia. Selostaminen, kirjoittaminen, haastatteleminen, juontaminen, valokuvaus, videoiden kuvaus ja editointi. Ja tulevaisuudessa mun tarkoitus onkin olla monipuolinen urheilutoimittaja. Lajeista mun sydäntä lähellä on talviurheilu, mutta tulee seurattua melkein kaikkea, mitä telkkarista tulee, salibändiä, pesäpalloa, jalkapalloa, niin edespäin. Vapaa-ajalla mä tykkään itse liikkua ja paras tapa nollata pää on lähteä oman koiran kanssa pitkälle lenkille. Jos sun tiimissä on tilaa tämmöiselle tunnolliselle, ahkeralle toimittajalupaukselle, jolla on suuri pallo tätä alaa kohtaan, niin oothan yhteydessä, mun yhteystiedot löydät tästä. Se on moro!